Laura, olemme tunteneet toisemme jo 12,4 kuukauden ajan. Sen kuluessa kohtalomme ovat kietoutuneet yhteen kahden elämän merellä kohdanneen laivan tavoin, joita sydänten tuulet johdattavat kohti onnen satamaa. Laura, haluatko solmia kanssani Elisa-etusopimuksen? Saisimme tuntuvia etuja matkapuhelimen ja laajakaistan käytöstä. Terve. No, joko kysyt? Harjoittelen vielä. Laura, olemme tunteneet toisemme jo 12,4.